tässä, ovatko ne yhteisökeskeisiä vai yksilökeskeisiä hankkeita. Se jatkossa ehkä selviää, että minkä takia tämmöinen näkökulma on tässä nostettu esiin. Se kannattaa noteerata, että onko se tuommoinen suuren yhteisön, suuremman joukon yhteisesti hakeva asia vai onko se yksilön intressiin liittyvä asia. Oli miten oli, niin tutkijan tehtäviin kuuluu aina, että hän pystyy perustelemaan lähestymistavan ja sen yhteyden tutkittavaan ilmiöön. Se voi olla mikään sattumanvarainen, mistä hyvänsä poimittu ratkaisu. Ja niin, että se menetelmä, se tapa, jolla hän etenee, kohdentuu juuri tarkasti siihen kohteeseen, mistä on kysymys. Mutta se on myös käytännössä pystyttävä toteuttamaan, eli osana operationalistaminen tulee siihen. Meillä on tavattoman monta tapaa koota ja siirtää tietoa kehittämistutkimuksen keinoin. No usein ajattelemme tiedon olevan propositionaalista, tieteellistä väittävää tietoa. Ja silloin me tietysti ilman muuta käytämme esimerkiksi määrällisen ja laadullisen tutkimuksen keinoja, niitä menetelmä tarjolta on erittäin paljon ja sen mukaan, mihin asioihin tarvitaankaan ratkaisu. Mutta meillä on kehittämishankkeissa tulee hyvin usein muunkinlaista tietoa. Ja niiden tämän toisenlaisen tiedon tunnistaminen on nyt se, joka haastaa myös tutkijan. Artefakteihin, siis niihin ihmisen tekemiin, oli ne teknisiä tai aineellisia tuotteita, artefakteja, niin liittyy aika paljon tietoa. Asiantuntija oivaltaa, että tuossa on menetelty niin, tai että tuo edustaa sitä ja sitä. Se on tietoa, joka välittyy kohteesta asiantuntijalle välittömästi. No hiljainen tieto on jo tällä hetkellä keskustelukohteen aika paljon. Hiljaisen tiedon näkyviin saaminen on iso juttu. Se ei ole meillä Suomessa ollenkaan lähtenyt vielä tarpeellisessa määrin liikkeelle. Me lainaamme hiljaisen tiedon menetelmä osaamista tällä hetkellä lähinnä japanilaisista tutkimusohjelmista. Ja minusta se on vähän nolo juttu meille suomalaisille, koska meillä on olisi ollut jo 60-luvulta lähtien kaikki mahdollisuudet tehdä vähintään sama tutkimuksellinen panostus hiljaisen tietoon, mihin se japanilaiset päättyvät. No sitten meillä on erittäin paljon kehon aistimuksiin tulevaa tietoa. Kaikki aistimukset voidaan panna peliin ja voidaan sanoa, että se on moniaistimuksellinen tietopaketti, joka välittyy. Kaikki taiteen tuottajat ja taiteen tutkijat tietävät tämän. Meillä on Suomessa erittäin hyvä esimerkiksi tanssin ilmaisun tutkimus meneillään. Meillä on kuvataiteiden alueella, meillä on musiikin alueella hyvin paljon tutkimusta, joka nimenomaan välittyy esimerkiksi kehon aistimusten kautta suoraan. Itse reflektion keino on yleensä koko reflektion tuottama tietoaine, joka on nyt nousemassa suuren kehittämisen kohteeksi näinä vuosina. Se tuottaa tietoa. Se liittyy hyvin vahvasti kokemukselliseen käytännön tietoon, niin kuin tuo hiljainen tietokin. Intersubjektiivinen kokemuksellisuus tiedon kanavana on nyt noussut näkyviin. Myöskin subjektiivinen kokemus ja tunteen välittymisen keinoon. Tunnetta tiedon välittymisen kanavana tutkitaan tällä hetkellä muissa teknisissä korkeakouluissa. Eli tässä on nyt kyseessä tietynlainen laajennettu tiedonkäsitys ja sen hyvin moniulotteinen käyttö. Nyt tästä eteenpäin siirryn itse asiassa esittelemään sitä, että mihin asemoituu kehittämistutkimus. Mä olen ottanut käyttöön tällaisen nelikentän, jonka varaan olen rakentanut erilaisia hahmotelmia. Ja voimme ajatella, että tutkija positioi itsensä kahteen ulottuvuuteen. Hän voi teoriaan orientoitunut, hän voi tutkimuksella pureutua teoriaan, hakea luoda uutta teoriaa tai lähteä siitä liikkeelle. Tai toisaalta hän voi olla käytäntöhakuinen, hänen tutkimuksensa on kokemuksellinen ja siihen pureutuva. Toisaalta tutkijan positio voi liittyä siihen hakevan tiedon objektiivisuutta tai vastapuolina hän ammentaako hän sen